Huomenta. Oh my. Jännää. Mutta ensimmäinen peli, pakko sanoa muuten, että siis ylimääräistä energiaa tosi paljon. Hyvää huomenta. Tänään on pelipäivä. Okei, pakko sanoa, että mun yöunet oli niin hyvät, että mä en oikeesti en millään haluaisi nousta tästä. Kello on tällä hetkellä 8.03. Aamuheitto on 9. Mun pitäisi nopea suihku ottaa tässä ennen aamuheittoa, koska mulla on siis itse ruskettavat päällä ja tää jotenkin haisee ihan siis karseelta tällä hetkellä. Mä en tiedä miksi, yleensä se ei ole haissut näin vahvasti. Mutta joo, mä haluan pestä tän pois. Ja ei mitään. Pelipäivä. Pitää vähän muistutella pelipäivän rutiineja. Mä en kestä. Oikeesti siitä on jotenkin liian pitkä aika, kun me viimeksi pelattiin. Suihkus käyty. Kello on 8.35. Mulla on tässä semmoset 25 minuuttia aikaa vielä ennen kuin aamuheitto alkaa. Mutta mun fiilikset tällä hetkellä, siis tiedättekö, mä oon koko kesän ollut vaan tälleen, että nyt vitsi, milloin ne pelit niinku alkaa. Että mä vaan haluaisin päästä pelaamaan ihan sikana. Koko kesän mä oon treenannut oikeesti aivan niinku järkyttävän paljon, niin mulla on semmoinen olo, että mä haluaisin niinku vihdoin ja viimein tavallaan päästä tuomaan sitä uutta, mitä mä oon oppinut kentälle. Ja mä toivon, se ei tapahdu hetkessä tietenkään. Et nyt vasta kun tulee ensimmäisiä pelitilanteita, niin varmasti tulee myös kömmellyksiä ja huonoja hetkiä, mikä kuuluu totta kai koripalloon ja näin. Mutta niin, on tosi innostunut. Ootan ihan sikana, että pääsee kentälle pelaamaan. Ihan sama, miten tää nyt sit loppujen lopuksi kuitenkin menee, niin tärkeintä on se, että on hauskaa. Ja näin, tämmöisillä fiiliksillä. Mä oon vähän semmonen niinku. Musta tuntuu, että mun jännitys ei nykyisin oo enää semmoista paniikin omasta, vaan mulla on enemmänkin semmoinen niinku hyvä pieni jännitys. Ja joo, siis oikeesti, siis mä oon niin innoissani ja mä jotenkin niin. Siis mä oikeesti tykkään syksystä ihan sikka paljon. Tavallaan se, että mä avaan oven ja täällä on vaan niinku värit vaihtunut, värit vaihtunut. Ylipäätään se jotenkin, en mä tiedä. Pieni tämmönen kylmä viima tuoksuu jotenkin niin semmonen raikas ilma. En mä tiedä. Mä tykkään syksystä. Huomenta. Siellä on puolet porukasta. Kaikki jotenkin vaikuttaa vähän kohmelta. Siis mitä? No hyvää huomenta! Jep, pari just. Ilmapaikan viereen. Mä huomasin. Hei! Miten tää taas on päätynyt tähän, että mä puhun hiuksista? Siis mä tänä aamullakin olin vaan miltä näyttää. Mutta miltä aamuheitto tuntui? Tuntui oikeesti aika hyvältä. Tälleen ihan mikin kanssa. My first time with microphone. Heitto tuntui oikeesti aika hyvältä. Mun mielestä meillä kaikilla upposi ihan kivasti, niin että oli hyvä tuntuma, touchi, ja kuvioita pyöritettiin läpi ja ready for a game. Oli jotenkin, kaikilla oli tosi hyvä fiilis. Totta, mä tarvitaan mikin takaisin. Mä aina välillä itekin unohan. Niin kaikilla oli tosi hyvä fiilis, hyvä meininki ylipäätänsä. Ja en mä tiedä, niin valmis kuin vielä mahdollista. Siis kello oli nyt mitä? Kello on 10. Joo. Ja peli alkaa 2. Siis Reilu pari tuntia. niin, pari tuntia aikaa ja sit pitää olla jo hallilla takaisin. Tässä pitää ruveta liikkuu. Tervetuloa Karpan keittiöön. Tänään pelipäivän ruokanamme on 4 kanan
5 kananmunaa raajuustolla, ananaksella, kyllä mä heitän ananasta sinne sekaan, avokaadolla, mä heitetään myös sinne porkkana. Mä en tiedä, älkää kysykö miksi mulla oli tommonen palanen porkkana tuolla. Pilkataan myös banaania viereen. Semmonen setti tänään. Game day ruoka. Tai aamupola. Nukuin kello kädessä, niin mun itse ruskettavasti jäi tämmönen. Mut se ei meitä haittaa. Oh, niin hyvä. Oh my god! Oh my god, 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 oh my god. Oh my. Tää mun kamera on vähän hidas. Oh my god. Me päästään valitsemaan tänään pelipäivän nokko. Ei kun siis Celsius. Mä en oo juonut nokkoa pitkään aikaa. Mut pelipäivän Celsius. Minkä mä valitsen? Mä en tiedä. Mulla on täällä strawberry lemonade. Sitten on orange rush. Mä nyt rupean keksimään jotain ihan omia nimiä näille. Kiivikuova. Ja Oasis Vibe. Sinne voi kommentoida, minkä te ottaisitte. Niin paha. Mä en oikeesti tiedä, minkä mä otan. Musta tuntuu. Mulla on jotenkin Oasis Vibe tai sit kiivikuova tänään. Siis mä otan Oasis Vibe. Oasis Vibe. Tällä lähetään. Tää jotenkin tuntuu nyt tosi hyvältä. En mä kestä. Pelipäivän Celsius valittu. Mä oikeesti avaan tän heti. Mitä elämä oikeesti tällä hetkellä on. Tuolla paistaa aurinko ja kaikkea ja nokko on, vittu. Ja Celsiuskin maistuu hyvältä ja oh my god, en mä tiedä, tänään on niin hyvä päivä. Tänään testissä, koska uusi kausi, uusi maskara. Tämmönen kuin Maybellinin Firework. Tämmönen lähtee testiin tänään. Joka kausi siis uusi maskara. Oh my god! Siis minä koko pelin tänään. Mä en tiedä mikä se on, mutta heti kun tulee syksy, niin rupeaa siis jotenkin koko ajan on niistämässä. Tää oli niin kiva klippi. Apua kun mun kädet tärisee. Kofeiini. Siis mulla kofeiini aina hittaa noin pahasti, että mun rupeaa kaikki paikat ihan silleen. Hirveästi en kuvannut tuolta kopista ja muuta, koska huomasin, että okei, nyt halus niinku keskittyä ihan täysin, niin en halunnut mitään tämmösiä häiriöntekijöitä. Mut katsotaan, jos mä jatkossa vähän silleen enemmän osaisin tuoda tuota kameraa myös mukaan. Mut joo, nytten ruokaa nassuun. Kello on aika vähän, me pelattiin sen verran aikaisin, että kello on vasta nyt niinku 16.48. Niin tässä on aika kivasti aikaa. Oh my god, tää mun käsien tarina. Okei, mä menen nyt tekemään ruokaa. Peli meni ihan tosi hienosti, me voitettiin pyrintö. Tällä kertaa me pelataan ensi keskiviikkona uudestaan pyrintöä vastaan, niin saa nähdä, että miten sitten uusintaottelussa käy. Siitä, by the way, on tulossa sitten oma videonsa, koska pitkästä aikaa myös on vieraspeli. Tai päästään niinku pelireissulle. Niin jännää. Mutta ensimmäinen pelivoitto, meillä oli aluksi vähän silleen haasteita, huomasin, että me ei oltu just pelattu, mutta sitten kun me päästiin peliin niin kuin sisään enemmän ja enemmän, ja en mä tiedä, hyvä lopputulos sitten tosta. Mä tuun huomenna kertomaan vielä enemmän lisää, mulla on tällä hetkellä pieni kiirus, koska meillä on tänään luvassa myös, tai tiedossa joukkueiltaa, niin mun pitää ruveta valmistautua siihen, mutta mä palaan huomenna ja kerron vähän silleen ylipäätänsä fiiliksiä, vähän silleen kun saa niinku kerättyä kaikki tunteet kasaan, tai silleen käytyy vähän silleen läpi ylipäätänsä, niin tuun ehdottomasti kertomaan sit lisää, että mikä overall fiilis tosta ensimmäisestä pelistä on.
oli. Mut joo, okei, nähdään huomenna. Musta tuntuu, että tästä illasta ei sen enempää tuu materiaalia. Joo. Siis tuolla on niin nätti keli. Mut kyllä mä vähän sanon, että toi vähän niinku, että mä herään tohon ääneen, niin vähän otti aivoihin. Mut ei se mitään. Posi vibes. Huomenta kaikille. Siis mä en kestä oikeesti. Mä näytän just siltä, että mun pitäisi mennä takaisin nukkumaan. Ja mä en tiedä, että onko tää niinku too much information, mutta mulla myös alkoi menkat. Joten mä oon silleen niinku ekstra kuollut. Aivan niinku poikkirikki. Ja siis mä mietin viime viikon aikana, mä olin ihan tälleen, jotenkin mä en osannut yhtään olettaa, että mulla olisi, niinku alkaisi menkat, mutta niin mulla oli semmoinen niinku, aivan niinku järkyttävä pohjaton nälkä, siis koko ajan. Mä vaan silleen, mä voisin vaan syödä ja jotenkin, mä olin silleen, mitä hittoa mun kropossa nyt niinku oikein tapahtuu. No sitten eilisen pelin jälkeen mä olin tälleen, nyt tuntuu kyllä vähän oudolta. Ja tänä aamulla mä olin vaan, haha, surprise. Ihanaa olla nainen. Voidaan mennä joskus muulloin tähän aiheeseen vähän syvemmin, koska mulla on tästäkin niinku paljon mielipiteitä ja paljon kerrottavaa. Mitäs mulla oli päiväsuunnitelmissa? Ei, kun me ollaan menossa leffaan. Joo, me ollaan menossa joukkueen kanssa leffaan. Ja kyllä, Vimpelissä on leffateatteri. Ei kun itse asiassa mä oon tän joskus teille saattanut kertoakin. Kerron vähän uudestaan. Vimpelissä on leffateatteri. Okei, mutta mä lupasin tulla kertomaan, että mikä fiilis jäi pelistä. Meidän ensimmäisestä pelistä. Ja overall, meillä on selkeästi paljon parannettavaa. Totta kai, toi oli niinku ensimmäinen peli, silleen pelillisesti on paljon parannettavaa, mutta mä koen, että me voitettiin eilen puhtaasti silleen joukkuehengellä ja ehkä silleen tahdolla. Tai oli aika silleen niinku, huomasitte just ensimmäinen peli ja vähän silleen ehkä haetaan niitä paikkoja ja olihan se vähän myös sekasta. Silleen, totta kai ensimmäinen peli on aina vähän semmonen, varsinkin pre-season gameit, niissä silleen yritetään hakea tavallaan sitä tatsia ja sitten pelaajien niin kuin välistä silleen connectionia, että mikä sitten toimii niin kuin parhaiten ja näin. Mutta overall, tosi hyvä niin kuin fiilis jäi pelin jälkeen. Mä koen, että meidän joukkuehenki tulee varmasti kantaa tosi pitkälle. Meillä on tosi hyvä joukkuehenki tällä hetkellä. Ja mä uskon, että se tulee olemaan myös koko kauden. Ja toivon, että se tulee olemaan koko kauden, koska tulee varmasti olemaan ylä- ja alamäkiä. Totta kai kuuluu korikseen. Niin se, että me pystytään pitämään yhtä, niin se varmasti vie meidät tosi pitkälle. Oli mun mielestä ihana päästä pelaamaan kotihallilla ensimmäinen peli. Saa vähän makua siitä, että minkälaista se sitten tulee olemaan kauden aikana. Mä olin niin innostunut, tai silleen niin kuin mä olin niin innoissani tosta ekasta pelistä, ja nyt se on vihdoin ohi, ja nyt mä ihan tälleen, tässä se niinku lähtee. Ja ensi viikolla pelataan just 2 peliä. En mä tiedä, tuntuu tosi positiivinen fiilis lähtee nyt kauteen. Nyt on semmoinen niinku. Ja totta kai silleen, että tosta kun saatiin pre-season, niinku ekas pre-season gameista voitto, vaikka näillä voitoilla ei ole mitään merkitystä sinällään, tietenkin jokainen peli halutaan voittaa ja näin, mutta tavallaan niinku tuloksellisesti ei ole mitään merkitystä mihinkään. Mutta kyllä se silleen niinku boostaa siihen, että okei, että me voidaan niinku kyllä handlaa tää ja antaa vähän silleen itsevarmuutta tekemiseen. Ja mä koen, että toi peli oli oikeasti täydellinen peli siihen, että me vähän myös nähtiin, että okei, mitkä on niinku meidän pelissä ne ongelmakohdat sit niinku oikeasti kunnon pelitemmossa. Ja mulla henkkohtaisesti myös oma peli meni tosi hyvin. Oli myös semmosia niinku hetkiä, että mä olin vaan, ei herra jumala oikeasti, toi olisi niinku pitänyt pistää sisään, mutta niitä sattuu, niitä tapahtuu, niitä tulee kauden aikana. Pitää epäonnistua, jotta voi onnistua. Mut joo, mä siis tällä hetkellä harjoittelen semmoista positiivista itsepuhelua mun pään sisällä tai semmoista niinku lempeyttä. Välillä se on hankalaa, mutta mä pikkuhiljaa päivä kerrallaan niin kyllä tästä. Pakko sanoa muuten, että siis tässä jaksossa en hirveästi niinku kuvannut mitenkään silleen mun pelipäivärutiineja tai mitään, koska mä olin ihan tälleen, että apua, että mitä mä niinku yleensä teen pelipäivisin. Tai mä olin vaan tälleen, että mun pitää niinku hetkeksi, mä olin vaan silleen, että mä en niinku pysty ottaa tällä hetkellä kameraa mukaan näihin mun asioihin, koska kirjaimellisesti jokaisen asian, mitä mä tein, niin mun piti miettiä 5 kertaa, että okei, mitä mä seuraavaksi teen. Kyllä se sieltä niinku tuli, mä huomasin, että kyllä se sieltä tuli takaraivosta, että kyllä niinku alitajunta oli silleen, että okei, tänään on pelipäivä, että nämä asiat tehdään, mutta siinä oli semmoinen viive, se oli vähän silleen, että okei, että teekö mä tämän niinku nyt oikeesti?
Mut joo, joku kerta mä kuvaan silleen niin kuin aivan täysin, että miltä mun pelipäivärutiini näyttää, ja se tulee olemaan yksi jakso ihan ehdottomasti. Kädet tuoksuu ihan popcornille. Mutta mä tulin just kotiin, kello on 20.06. Tää päivä meni siis oikeesti huijauksen. Se elokuva. It ends with us. It ends with us. It ends with us. Leffa, ihan törkeen hyvä. Oikeesti. Ja siis mä myönnän, se oli mun toinen kerta, kun mä käyn kattoo sen. Ja mä jopa tykkäsin tästä toisesta kerrasta enemmän. Tai silleen, että mä tykkäsin siitä jopa vielä nyt tykkään siitä leffasta vielä enemmän, mitä ensimmäisellä kerralla. Mä suosittelen, että kaikki käytte kattoo sen. Tosi hyvä. Tosi hyvä. 6/5. Nyt jos mä rupean kertoa tässä jotain, mun suu käy sen verran nopeeseen tahtiin tällä hetkellä, että jos mä rupean kertoa tässä jotain, niin mä tuun spoilaamaan, niin mä en sano yhtään mitään, mitä siinä tapahtuu tai mitään. Mä pidän vaan suuni kiinni. Mutta joo, pyykit pitäisi vielä viedä. Ja ruoat laittaa jääkaappiin. Täällä on ihanan siistiä, kun mä siivosin. Oikeesti onneksi mä siivosin. Mutta okei, mä nyt laitan mun ostokset jääkaappiin ja semmoista tälle illalle. Varmaan aika lailla chillailen. Ehkä saatan käydä tekemässä pienen kävelyn vielä tässä, koska musta tuntuu, että mulla on sen verran jotenkin ylimääräistä energiaa tosi paljon nyt tälleen illasta. Ja se ei ole hirveän hyvä asia, koska pitäisi päästä nukkumaankin jossain vaiheessa. Ja näin. Ja mun tavoite on, että mä pääsisin ennen 12 nukkumaan, koska se olisi niin kuin inhimillinen aika, koska huomenna kuitenkin on sitten treenit taas jälleen kerran. Huomenna meillä on shooting ja puntti. 11 heitto ja puntti päälle. Sitten filmi 17.15 ja laji 18.00. Niin huomenna on niin kuin ihan tämmönen kokonainen täyspäivä. God, täällä on kirkasta. Oho. Mulla on vähän semmoinen olo, että olisi flunssa tulossa. Ollaan nyt vaarallisella vesillä, koska me ei haluta flunssaa todellakaan. Me ei haluta ennen kautta flunssaa. Mutta joo, niin litkitän tästä teen sisään ennen kuin menen nukkumaan. Ja siis kattokaa, kun mä laitoin kynttilöitä. Tai siis kynttilä. 2 muuta kerkesi jo palaa. Tässä oli tää Korispäiväkirjan toinen jakso. Ihana, että olit katsomassa. Nähdään ensi jaksossa. See ya. Bye!